Me olen ajatellut tänä iltana ottaa yhden Raamatun profeettakirjoista esille. Jos teillä on Raamattu mukana, se helpottaa kyllä seuraamista. Tämä on sellainen pieni profeetta, johon minä olen elämäni varrella palannut useamman kerran. Hän on antanut sanassaan minulle uudestaan ja uudestaan rohkeutta. Ja samalla kun minä tätä kirjaa tätä selitän, niin haluan sanoa, että Vanhan testamentin lukeminen on tärkeää. Sillä kun ruvetaan taistelemaan Jeesuksesta, niin ne lankeavat pois uskosta, joilla ei ole Uuden testamentin perustana vanhaa. Älkää laiminlyökö Vanhan testamentin lukemista. Ja samalla kun tässä nyt puhun, niin me näemme myöskin yhden asian, mitä ihmiset paljon nykyään polemisoivat, kun he sanovat, että Raamatussa on julma Jumala. Me näemme Jumalasta tiettyjä asioita, jotka auttavat meitä ymmärtämään. Tämä profeetta on nimeltään Habakuk. Habakuk. Toistan tämän nimen sitä varten, että luulen, ettei monikaan tunne tätä profeettaa. Jos kysyisin tästä jotakin, harvalta saisin vastauksen. Hän oli profeettana ehkä noin 630-640 ennen Kristusta. Ja hän aloittaa tämän kirjansa sanoilla, joihin moni meistä varmaan yhtyy, kun ajattelemme omaa aikaamme. Kuinka kauan minun pitää huutaa, etkä kuule minua, Herra? Kuinka kauan minun täytyy valittaa väkivallan tähden, etkä sinä auta? Miksi annat minun nähdä vääryyden tekoja? Kuinka kauan annat pahuuden vallita? Kaikkialla näen hävitystä ja väkivaltaa, riita puhkeaa, viha leviää. Laki on voimaa vailla, oikeus ei toteudu koskaan, jumalaton sortaa vanhuskasta ja oikeus vääristyy. Emmekö puhu niin kuin omasta ajastamme? Moni täällä on sanonut, miksi minun pitää huutaa eikä Jumala kuule. Miksi hän ei auta, vaikka hän näkee sen, minkälaista maailmassa nyt on? Me ajattelemme omaa maatamme, Eurooppaa, Ukrainaa ja joka puolelta erilaisia kansoja ja ihmisiä. Profeetta ei voi käsittää sitä, miksi Jumala antaa nähdä vääryyden tekoja. Kuinka kauan hän antaa kaiken vääryyden täällä maailmassa vallita? Miksi hän ei puutu näihin asioihin? Miksi hän ei vastaa, vaikka hänen kansansa rukoilee? Ja profeetta huokaa, että laki on voimaa vailla. Ihmiset eivät elä lain mukaan. Tässä tarkoitetaan Mooseksen lakia. Ja oikeus ei toteudu.
Ja näkee, että jumalaton sortaa vanhurskasta. Ja oikeuskin vääristyy. Kun hän on tätä kaikkea valittanut, niin Jumala vastaa hänelle. Ja Jumala vastaa hänelle tavalla, josta hän sanoo, jota ette uskoisi, jos ette itse näkisi. Profeetta eli noin 50 vuotta ennen kuin Juudan kansa tuli vallatuksi ja vihollinen vei hänet, vei kansan pakkosiirtoon Babyloniaan. Ja Jumala sanoo tässä profeetalle, että hän puuttuu asioihin ja hän antaa vihollisen tulla maahan. Eikä profeetta ainoastaan kuullut tätä, vaan alussa sanotaan, että hän sai nähdä tämän kaiken myöskin näkynä. Hän näki sen vihollisen, joka oli tulossa. Ja hän kauhistui. Hän kauhistui sydänjuuria myöten, niin kuin mekin kauhistumme, kun Jumala vastaa. Sillä Jumala vastaa usein tavalla, jota me emme odota. Me rukoilemme jonkun puolesta ja hän saattaakin sairastua. Tai hänelle tapahtuu jotakin ikävää. Me sanomme Jumalalle, en minä tätä tarkoittanut. Tai me saatamme rukoilla maamme puolesta ja saattaakin käydä joku onnettomuus. Jo pelkästään luonnossa kuivuutta, kuumuutta tai liikaa sadetta tai kylmää tai liian lämmintä. Ja me sanomme Jumala, en minä tätä tarkoittanut. Mutta Jumala sanoo, että se kansa, joka tulee, on julma ja armoton kansa jakeessa 7. Itse se päättää, mikä on oikein ja mitä se saa tehdä. Luulen, että meille kaikille tulee mieleen tiettyjä asioita. Hyökkää kansa, joka päättää, mikä on oikein ja mitä se saa tehdä. Ja sitten sanotaan jakeen 11 lopussa, omaa voimaansa he pitävät jumalana. Siis nostavat itsensä jumalaksi ja katsovat, että heillä on siihen oikeus. Ja kun profeetta oikein kauhistuu, hän etsii, mistä hän saa kiinni, mikä häntä auttaa. Ja nyt kun minä luen tämän seuraavan jakeen, niin siinä on sanottuna se, mihin jokaisen meistä pitäisi tarttua, kun tulee vaikea aika elämässämme. Profeetta katsoo Jumalaan. Profeetta selittää itsellensä, minkälainen Jumala on. Kun mekin olemme suossa, kun me olemme pimeydessä, tai me sanomme Daavidin tapaan, että vedet käyvät pääni ylitse, meidän pitäisi pysähtyä miettimään ensin, minkälainen on Jumala. Ja hän sanoo näin. Herra, sinä olet ollut jo aikojen alusta. Herra, minun pyhä Jumalani. Herra, sinä olet lähettänyt kaldealaiset rankaisemaan meitä. Sinä kalliomme olet luonut heidät kurittamaan meidät, tuonut heidät kurittamaan meitä.
Tässä on 5 asiaa, jotka tahtoisin nostaa esiin. Ensin hän puhuttelee Herra ja Jahve vanhassa testamentissa. Liiton Jumala, Kristus, Jahve. Hän puhuu Herralle, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sille Herralle, jonka jalkojen astin laudaksi kerran pannaan kaikki kansat, jotka ovat häntä vastaan. Hän on se, joka sanoo viimeisen sanan, ja hän sanoo itselleen, että hän on tekemisissä tämän Herran kanssa. Toiseksi hän sanoo, että tämä Jumala, tämä Herra, on ollut jo aikojen alusta vanhassa käännöksessä ikuisista ajoista. Hän ei ole Jumala, joka vaan on meidän mielikuvissamme, vaan ikuinen Jumala. Kolmanneksi hän sanoo, että Jumala on pyhä. Pyhä. Hän ilmaisee sen jatkossa, sinä olet lähettänyt kaldealaiset rankaisemaan meitä. Jumala pyhyydessään puuttuu ihmisten vääryyteen. Jumala ei anna vääryyden jatkua loputtomasti. Sillä on aina tietty raja. Sillä on ikään kuin tietty lakipiste, jonka jälkeen Jumala puuttuu. Hän on pyhä Jumala. Monet sanovat, että vanha testamentti kuvaa meille julmaa Jumalaa. Vanha testamentti puhuu pyhästä Jumalasta. Pahuus ei voi jatkua loputtomiin. Itseäni on suuresti puhutellut jae 1. Mooseksen kirja luvusta 15, jossa sanotaan Abrahamille, että kansa joutuu muukalaisina elämään muualla kuin luvatussa maassa 400 vuotta, sillä amorilaisten syntivelka ei ole vielä täynnä. Amorilaisten syntivelka ei ollut vielä tullut lakipisteeseen. Neljänneksi siinä sanotaan minun Jumalani. Ei puhuta vain Jumalasta yleensä, vaan profeetta puhuu Jumalasta, joka on hänen Jumalansa. Ja se panee meidät kysymään, onko Jumala minun Jumalani. Henkilökohtaisesti minun Jumalani. Jumala, jonka edessä minä kumarran. Jumala, jonka edessä minä olen saanut syntini anteeksi. Hän ei ole meidän Jumalamme, emme ole koskaan käyneet syntisinä. Hänen ristinsä edessä katsomassa Kristusta, joka kuolee meidän tähtemme. Ja viidenneksi hän sanoo, sinä kalliomme. Jumala on se, joka on meidän elämämme turva. Hän on se kallio, jolla me voimme seistä silloinkin, kun on kaikkein myrskyisin päivä. Silloinkin, kun me itkemme ja valitamme. Ja tuntuu, että kaikki menee huonosti. Ja me pelkäämme. Me huudamme Jumalaa. Hän on silloinkin kallio.
Tärkeää selittää itselleen periaate, jolla toimii. Periaate. Profeetan periaate on luoda silmänsä ensin Jumalaan. Selittää itselleen, kuka hän on. Toisessa luvussa kerrotaan Jumalan vastaus hänelle. Ja se alkaa näin. Minä seison vartiopaikallani asetun tähystämään saadakseni tietää, mitä Herra puhuu minulle, mitä hän vastaa valituksiin. Tässä on uskovan ihmisen asenne. Me rukoilemme Jumalaa ja sen jälkeen hän tahtoo, että me myöskin odotamme hänen vastaustaan. Kun Jeesus sanoo muun muassa näin, mitä tahansa te pyydätte isältä minun nimessäni, sen minä teen, että isä kirkastettaisiin pojassa. Tai hän sanoo, mitä tahansa te pyydätte, anotte minun nimessäni, sen minä teen. Onko tämä totta? Profeetta asettu vartiopaikalle. Hän halusi nähdä, mitä Jumala vastaa. Tämä on uskovan ihmisen asenne. Tämä on uskon asenne. Se on luottamuksen asenne. Martin Lloyd-Jones, jonka selitystä tähän olen lukenut, sanoo, että ellen odota vastausta, on se merkki vakavasta uskon puutteesta. Uskomme koetin kivi on, odotammeko vastausta vai emme. Rukous ei siis ole vain sitä, että me rukoilemme paljon, vaan että me rukoilemme tosissamme sitä, mitä rukoilemme, odottaen häneltä vastausta. Ja sitten Jumala vastaa, ja hän käskee profeetan kirjoittaa vastauksen selvästi tauluun niin, että sen näkee lukea. Huomatkaa, että tämä annettiin noin 50 vuotta ennen kuin se toteutui. Ja Jumala tahtoi, että se oli kirjoitettuna. Niin, että sitten kun se tapahtui, niin ihmiset tietäisivät, että Jumala on tämän ennalta sanonut ja he uskoisivat tähän Jumalaan. Ja Jumala sanoo näin. Näkyy odottaa vielä toteutumistaan, mutta määrä aika lähestyy joka hetki. Se hetki tulee vääjäämättä. Jos se viipyy, odota. Näkyy toteutuu varmasti ja ajallaan. Ja tällä kohtaa haluaisin sanoa, että Raamattu toteutuu varmasti ja ajallaan. Minkä Jumala on sanonut, sen hän myöskin tekee. Ja on vahinko, jos me emme tutki Raamattua tietääksemme, mitä siellä on kirjoitettuna. Emme voi elää vain toisten ihmisten puheiden varassa. Ja se, minkä Jumala tahtoo, minkä hän sanoo, se saattaa ikään kuin venyä. Niin, että me emme näe sitä, mutta se toteutuu varmasti ja ajallaan. Ja sitten hän sanoo tässä jakeessa 4, tai Jumala sanoo hänelle, kirjoita siis. Tuo kansa on perin juuri röyhkeä ja väärämielinen, mutta vanhuskas saa elää, kun hän pysyy uskollisena.
Vanhassa käännöksessä se oli, että vanhuskas on elävä uskosta. Tässä ei puhuta nyt siitä uskosta, joka tekee meidät vanhuskaiksi, eli Jumalalle otollisiksi. Vanhuskauttava usko syntyy, kun syntinen Jumalan edessä armahdetaan. Ja kun hänet puetaan Jumalan edessä puhtauteen, jota me kuvaamme valkeana vaatteena. Olemme Jumalan edessä puhtaat. Itsessämme syntiset, hänen edessään puhtaat. Mutta tässä puhutaan vanhurskaasta, joka uskoo tässä elämässä. Vanhuskas on elävä uskosta. Tämä on uskon asenne uskovan ihmisen elämässä. Voi käydä niin, että me sairastumme tai me saamme huonon viestin, joudumme suuriin vastoinkäymisiin, meillä on menetyksiä. Ja me huudamme Jumalalle ja valitamme, mutta meillä usko on se, joka määrää meidän käyttäytymisemme. Jos me jäämme järkemme varaan, ongelmat täyttävät meidän sydämemme. Jos me jäämme luottamaan Jumalaan, me saamme kuitenkin rauhan sisimpäämme, vaikka me itkemme. Vaikka meillä kaikki voi mennä ulkoisesti päin seiniä. Jumala on sittenkin sen keskellä. Lloyd-Jones sanoo, että ihminen on sitä, mihin hän uskoo. Usko Jumalaan ja käyttäydy sen mukaan. Otan tämän Habakukin kirjan lopusta vielä pari jaetta. Se on täällä 3. luvun jakeessa. 16. Minä kuulin pauhun. Hän puhuu tästä sodasta. Sydämeni vapisi. Huuleni värisivät. Tuska tunkeutui luiheni. Polveni tutisivat. Ajatelkaa mies, miehinen mies. Näin hirveä tuska. Huulet värisevät, polvet tutisevat. Tuntuu, että tuska menee läpi koko ruumiin, se menee minun luihini saakka. Tämä ei ole hellämielisen naisen puhetta, tämä on miehen puhetta. Mitä hän sanoo sen jälkeen? Jakeessa 18. Minä otan tämän vanhasta käännöksestä. Mutta minä riemuitsen Herrassa, iloitsen autuuteni Jumalassa. Herra, Herra on minun voimani. Tämä on ihan käsittämätön asia. Ensin kuvataan sitä tuskaa, jossa hän on, mutta hänen sisimpänsä riemuitsee Herrassa. Iloitsee hänen autuutensa Jumalassa. Paavali sanoo, että kristityt kulkevat murheellisina, mutta aina iloisina. Siis silloinkin, kun on murhetta. Sisimmässä on kuitenkin
joku tämmöinen ilon lähde. Minä riemuitsen Herrassa. Kun katson näitä ajan tapahtumia, oman elämäni tapahtumia, vaikeuksia, tuska menee minun luihini. Kun luon katseeni Jumalaan, minä riemuitsen Herrassa, iloitsen autuuteni Jumalassa. Tämä ei synny hetkessä. Tämä vaatii meiltä aikaa, että meille syntyy tällainen luottamus Jumalaan. Ja että me tälleen katsomme häneen, vaikka me näemme näitä kauheita asioita, mitä tapahtuu kansojen kesken täällä omassa elämässämme. Jumala vie toisesta tapahtumasta toiseen. Koreten Poomin nimen moni tuntee. Ja kun hän joutui keskitysleiriin ja vaikeuksiin, se oli erittäin vaikea vartija, niin hän muisteli, kuinka hän nuoruudessaan oli kokenut tiettyjä vaikeuksia ja hän näki, että Jumala oli antanut hänen aikaisemmin ikään kuin saada harjoitusta siihen, mikä tuli myöhemmin. Tämä on usein Jumalan tie, mutta hän tahtoo, että me katsomme uskossa luottavaisina häneen. Aamen.